Tervehdys täältä valtakunnan sumuisesta koronapääkaupungista. Täällä odotellaan jo haavi auki rokotejärjestyksen muuttumista, mutta aivan vielä ei Euroopan unionin rokotehelikoptereita taivaalla näy. Täällä ollaan siis siirtymässä 3 viikon sulkutilan jälkeen uuteen 3 viikon sulkutilaan, eikä siinä vielä kaikki. Myös liikkumisrajoitukset ovat tulossa voimaan pääkaupunkiseudulla ja Turussa. Nyt jos koskaan olisi tietysti kohtuullista toivoa, että lakattaisiin puhumasta tästä 3 viikosta. Kun 3 viikon päälle tulee toinen 3 viikkoa, niin se ei kuulosta enää kauhean uskottavalta. Mutta mikä siinä? Olisiko helpompaa puhua vaikka Lasse Virenin 600 metrin loppukiristä? Jos loppukirjasta on pakko puhua. Mutta on sentään jotain hyvääkin. Maailmassa on jo yli 100 miljoonaa koronasta toipunutta ja pientä toivon sädettä kirkastelee myös täällä Helsingin taivaan yllä. Vielä aamun kiuru kirkkaudessa soittaa. Nyt siis vuorollaan liikkumisrajoitusten kimppuun pääsee eduskunta ja se on tietysti selvää, että eduskunta ja varsinkin sen perustuslakivaliokunta saattaa vielä tehdä monenmoisia muutoksia hallituksen esitykseen, joka varmaan tuossa käsittelyssä vielä tulee täsmentymään. Nythän tilanne on aika sekava, ainakin sosiaalisen median pikaisen tarkastelun mukaan tiivistelmä oli suurin piirtein se, että liikkumisrajoitusten aikana liikkumisen tarkoitusta kysyvälle poliisille kannattaa sanoa, että on menossa hakemaan Alkosta lekaa, vaikka tosiasiassa on tietysti menossa hakemaan puutarhatonttua sinne vuokramökille. Työn luonne herättää myös kysymyksiä ja kernaasti haluaisin olla paikalla, kun konstaapeli ja astronomi keskustelevat öisellä meren rannalla tähtitieteilijän työn luonteesta ja sitten kun se on selvitetty, niin voivat molemmat vilkaista sitä viereisellä puiston penkillä tähtiin tuijottelevaa runoilijaa ja naureskella hänelle ihan porukassa, että tuommoinenkin työ. Meiltä on kysytty, miksi perussuomalaiset esittävät epäluottamuslausetta oikeusministeri Anna-Maija Henrikssonille. No siellä on tietysti luettu Jaakko Ilkan runoa. Ei oikeusministeriä maassa saa, ken itse sit ei hanki. Koska kaikki meistä eivät voi olla oman elämänsä arhimäkiä ja luikerrella huuhkajien matsiin, tekeytyneenä kansanuutisten toimittajiksi, Korkki TV esittelee nyt vallankumouksellisen keksinnön, jossa jokainen voi tuoda Olympiastadionin omalle parvekkeelleen. Ensin tietysti tarvitaan Olympiastadionin alkuperäisiä penkkejä, joita jokainen on käynyt tietysti silloin ennen remonttia sieltä vaivihkaa sahaamassa. Sitten säädetään parvekkeen ottelulämpötila oikeita stadikan olosuhteita vastaavaksi. Ja lopuksi vedetään tämmöinen huuhkajamaski naamalle. Ei nyt sentään ihan silmille, sillä huuhkajien otteluissahan on tunnetusti syksystä lähtien ollut jo maskipakko. Näillä eväillä se Ukraina sunnuntaina kaatuu, mutta muistakaa nyt kuitenkin pysyä terveinä ja siirtäkää kelloja.